kiireen keskellä, miten löytää fiksumpi tapa kasvaa. Juoksemme kokouksesta toiseen ja tehtävälistä täyttyy hetkessä, mutta miten ehtiä ajatella menestymistä myös ensi viikon jälkeen? Tarvitaan tasapaino kiireisen päivän ja kasvun fokuksen välillä. Suomessa uskotaan, että aina voi odottaa vuoden. Ei pidä enää paikkaansa. Pitää herätä ja löytää keinot, miten hitaasta kasvusta päästään nyt. Tässä kohtaa strategia astuu kuvaan. Strategiaan kiteytetään yrityksen kilpailuedun juju. Miten asiakkaita ilahdutetaan kilpailijoita paremmin? Kun tiedät jujun, on kiireenkin keskellä helpompi löytää prioriteetit. Ota porukka mukaan pohtimaan. Kiperillä kysymyksillä ja digifasilitoinnilla tuon tekee yllättävän pienellä aikapanostuksella. Innostutte ja toimitte fiksummin.